7. Eli ihmisen aiheena tämä menee vähän ehkä jo tekijänoikeudesta ohi tai ei ihan täysin, eli tekijänoikeuden lähioikeuksiin kuuluu myös tietokantasuoja ja tältä osin, niin esimerkiksi kunnissa on paljon aineistoja, jotka sen lisäksi, että ne on hankalasti saatavissa, niin periaatteessa kunnat voisivat rajoittaa niiden käyttöä myös tekijänoikeuden tietokantasuojan kautta. Niin tässä saadaan asiasta sille viimeiseen kysymykseen, todennäköisesti, koska tässä varmaan tulee kohtuullista keskustelua. Eli miten konkreettisesti, tai mitkä näette, että on kiireellisimmät tehtävät kuntien tietoaineistojen avaamisessa? Eli kaikki nyt tuntuu olla vähän samaa mieltä, että sitä tulee tehdä, mutta konkreettisesti, eli mitkä olisi nämä niin kuin ensimmäiset valtuustoimet, mitä tulisi tehdä tästä, kun on sitten vaalit ohi? Tästähän on tehty kunnissa jo avauksia ja aloitteita, että pitäisi kunnan avata tietovaratosa. Se on työlämpää, kun ehkä ensi alkuun voi ajatella, koska siellä pitää sitten katsoa onko henkilötietoja, onko esimerkiksi mitkä tiedot esimerkiksi kiinteistöistä ihmisten ja tietojen yhdistettynä sitten loukkaa yksityisyyttä. Mutta se on prosessi, joka on mahdollista tehdä. Meillä on edelläkävijä maita, joista me voidaan ottaa malleja. Me ollaan tässä valitettavasti monta vuotta jälkijunassa. Ja esimerkiksi just tässä Helsingin alue, sekä Helsinki että Espoo, että Vantaa, että Kaunio, nehän on tässä Suomen mittakaavassakin edelläkävijöitä. Tämä Helsinki Region Infoshare näyttää mallia muulle Suomelle kyllä ihan koko ajan. Mutta kyllä mä oon huomannut, että olen saanut käydä sekä niin kuin tieken roolissa että valtuuston puheenjohtajan roolissa puhumassa omankin kotikaupunkin virkamiehille, että mitä avoindata on, miksi siihen kannattaa ryhtyä, miksi kunta hyötyy siitä, että sen omat tietovarannot onkin helpommin saatavissa myös kunnan omassa toiminnassa, koska meillä on myös kuntien tasolla siiloutumista. Esimerkiksi rakennustoimi ei oikein tiedä, mitä koulutoimi haluaa, eikä sitten taas tekninen toimi tiedä oikein, että meillä on ongelmia joku koulun vaikka teiden aurauksessa. Eli kaikki tämä, kun saadaan sieltä liikkeelle se tieto, niin se hyödyttää myös tätä viranomaistoimintaa. Ja muistaakseni EU-tasolla on laskettu, että kun saadaan nämä julkiset tietovarannot avattua, niin viranomaisten välisen tiedon hallinnan ja tiedon siirron ja kulun tehostuminen tuottaa vuodessa 40 miljardin euron säästöt. Okei, Suomeen vaan siitä laskeskeliin sovi kuin 10 miljoonia euroja joka vuosi, mutta on sekin rahaa. Pitäisikö viranomaisten välillä niin kuin tehokkaasti siirtää kaikki ihmisten tietoja? Ihmisten tiedot on sitten eri asia. Ja siinä on sitten aina mietittävä hyvin tarkkaan, mitä sitten tehdään. Okei, Suomessa meillä on ollut erittäin hyvä viranomaisonni, niin meillä ei ole käytetty juurikaan kuin yksittäisissä tapauksissa väärin ihmisten henkilötietoja tai jotain tietovarantoja. Ja siitäkään yleensä ei ollut vastuussa, ei ollut virallinen taho vastuussa, mutta ei tarvitse kauas Suomen rajoilta mennä, ei tarvitse katsoa historiaa kovin kauan, huomaa, että nyky-Suomi on tässä suhteessa poikkeus maailmassa, eikä ole mitään takeita, että jossain vaiheessa Suomi ei enää ole poikkeus. Ei olla sen parempia ihmisiä kuin muuta. Mä ottaisin tästä niin kiinni ja jatkaisin tämän sillä tavalla, että se on totta, että, niin kuin, että tekee, siis näitä henkilötietoja sun muita vastaan, niin niitä voidaan käyttää väärin. Mm. Mutta mitä jos ensin lähdetään siitä, että jos niitä vaikka käyttäisi oikein? Meillä on varsinkin kaupungin sosiaalihuollossa ja on erittäin monia ongelmia siinä, että tieto ei kulje eri viranomaisten välillä. Tässä niin pahimmillaan se voi mennä sillä tavalla, että kun poliisi menee kotiin selvittämään jotain asiaa, niin siitä ei tieto kulje niin sille sosiaaliviranomaiselle, tälle sosiaaliviranomaiselle, tälle sairaalalle, joka kertoo, että tähän ei mikään lainsäädäntö estä. Ei, mutta se ei sitä huono tietoja estä. Ja prosessuaaliset ongelmat. Joo, kyllä. Eli tämä on se, mitä mä ensimmäisenä lähtisin tekemään. Eli mä ottaisin tästä itse asiassa niin mallia Virosta. Siellähän on tämä X-Road. Ja X-Road on tehty sillä tavalla, että se on kansallinen master data management -järjestelmä. Eli ne sopi sen, että mikä on se standardoitu minimitieto, mitä voidaan kuljettaa eri tietojärjestelmien välillä. Se kulkee salattuna siellä ja siinä on rakennettu aika fiksut autentikaatiomenetelmät. Ja tämän perusteella me pystytään linkittämään se, että meillä on se henkilö X täällä, tapahtuma tuolla ja sitten täällä tapahtuma. Ja tämä, niin hämmästyttävää kuin se onkin, niin tämä puuttuu Suomesta aivan kokonaan. Ja jos me jatkaisin tässä vielä sen lauseen verran, että itse asiassa tämä mahdollistaisi sen,
Jos me saadaan tänne Suomeen tämmöinen oma X-Road, masterilla Marjan. Hyvä, että asiakkaan kirjasto suljetaan 15 minuutin kuluttua. Okei, ei vielä koko. Kyllä, istengäpiteke on kohta minuuttia. Ja first of all. Ladies and gentlemen, please. Okei, eli siinä tapauksessa, niin, kun me saataisiin Suomeen tämä oma kansallinen masterintamanagement järjestelmä, niin me pystyttäisiin niin kuin, aikaansaamaan esimerkiksi sellainen asia kuin meidän palveluiden toimenpiteiden vaikuttavuuden seurannan ohjelma. No, mutta se nyt sellaisestaan isoteliin yhteen ystävään. Tämä oli hieno tämmöinen termi, mitähän tästä täytyy myöntää. Siis jos meillä on olemassa alkoholista, joka menee Vuosaareen, jonne muuten dumpattiin kaikki Itä-Helsingin nistit ja alkoholista. Ja se saa siellä hoitoa. Ja se saa hoitoa niin kuin joko subuteksi tai sitten akupunktia tai muuta vastaavaa. Niin tällä hetkellä meillä ei faktuaalisesti ole tietoa siitä, että tehosko tämä hoito vai ei. Tämä sama koskee meidän niin kuin syrjäytyviä nuoria. Syrjäytyviin nuoriin kohdennetaan hirveä määrä toimenpiteitä ja aktivointitoimenpiteitä, mutta kun tässä puuttuu kokonaan seuranta, me ei tiedetä muun muassa, että mikä tyyppinen hoito tai minkä tyyppiset niin palvelut oikeasti auttaisi. Tai aktiiviset työllistämistoimet, että kun istutaan herneputsiehtokurssilla kuukausi, niin työllistytkö se? Just näin. Mutta annetaan Liljalle ja Viljalle aikaa, kun meillä on varttia aikaa. Siis mä oon täysin samaa mieltä siitä, että me tarvitaan tämmöinen niin crossroad-järjestelmä ja niin edelleen. Toisaalta on näissä henkilötietojen siirrossa tiettyjen viranomaisten välillä siinä on tiettyjä tämmöisiä tietosuojallisia ongelmia. Kaikilla viranomaisilla ei oletusaikaisesti ole asiaa edes niin kuin käydä katsomassa kenen tahansa tietoja tai yhdistellä niitä. Näissä, kun puhuttiin näistä kunnallisista avoimista datoista, mä oon ihan sitä mieltä kanssa, että ehdottomasti kaikki tämmöinen data, joka ei koske sitä niin kuin tiettyä henkilöä, vaan tämmöistä yleistä, joka liittyy joku kunnan päätöksiin tai sopimuksiin ja niin edelleen, niin sen pitää olla helposti indeksoitavissa ja netistä suoraan avoimen rajapinnan kautta saatavilla ja fiksussa koneluettavassa muodossa. Näissä henkilötiedoissa on tämmöinen ongelma Helsingissä ainakin, että meillä on siis tietokanta, josta löytyy hirveästi tämmöistä dataa ja se voisi periaatteessa avata, mutta este sille on se, että tiedostojen liitteiden seasta löytyy henkilötietoja. Tämä tietojärjestelmä ei osaa niin kuin tunnistaa ikään kuin henkilötietoja. Siinä vaiheessa, kun ne tiedot on sinne kirjattu, niin sinne ei ole liitetty minkäännäköistä metadataa siitä, että hei, tämä on henkilötieto. Joten meillä on siis niin kuin todennäköisesti satoja tuhansia erilaisia päätösten ja sopimusten liitteitä, jotka pitäisi ihmiset voimin käydä lävitse, koska niitä ei ole alun perin kirjattu niin koneluettavaan muotoon, että ei voitaisiin niin kuin julkaista sellaisenaan. Ja mä mietin ihan tässä pari viikkoa sitten, jos perustaisi tähän jonkun tämmöisen niin kolmannen sektorin jutun ja vapaaehtoisvoimin alkaisi käymään läpi niitä ja julkaisisi niitä sitten sitä myötä. Sen pystyisi tekemään ihan tämmöisen, niin kuin, vähän niin kuin netissä on näitä vanhojen kirjojen digitointipalveluita, että näpyttele mitä näet tässä skannatussa kuvassa, niin vähän vastaavanlaisen hyvin niin kuin matalan sitoutumiskynnyksen palvelun pystyisi periaatteessa toteuttamaan noille, mutta se vaatii sitten sitä, että siinä on tietynlainen niin luottamusasema siinä sille, joka sitä tekee. Ettei se pääse katsomaan hänelle kuulumattomia tietoja. Yksi ongelma näissä virastojen tietovarantojen avaamisessa on kyllä se, että ne on samalla myöskin niille tulonlähde. Eli ne haluaa rahaa siitä, että jos minä pyydän rakennusvirastolta jotain pohjapiirustusta jostain talosta, niin mä joudun sitten maksamaan. Tällaiset asiat niin kuin rajoittaa tätä tämmöistä avaamista, että silloin pitää vaan tarjota näille jonkinnäköinen niin kuin lisäbudjetointi tai joku tämmöinen, joka tavallaan korvaa sen aukon, niin silloin nämä virkamiehet ei vastusta sitä yhtä aktiivisesti. Niin lisää rahoja tässä sektorin. Niin kuin, ei vaan periaatteessa se raha pysyy aika plusmiinusmallilla. Peruskysymys oli siis datan avaaminen ja vaalien jälkeen ja mahdollisesti jo ennen vaaleja. Ehkä nyt ihan niin hyvällä aikataululla, mutta kuitenkin. Mutta siis tässä niin datan avaamisessa on kaksi asiaa. Että yksi on se, että kun avataan dataa, niin mahdollistetaan erilaisia uusia elinkeinoja ja tavallaan niin kuin yritystoimintaa ja sitä kautta tuodaan yhteiskuntaan niin hyvinvointia. Sitten toinen on tämä niin kuin julkisen palvelurakenteen tehokkuus.
eli tavallaan voidaan avaamalla dataa, niin saadaan tehokkaammat palvelut. Mä laitan tähän kaksi konkreettista esimerkkiä, jotka kummatkin liittyy tällaiseen paikkatietojärjestelmiin ja rakentamiseen. Ja tavallaan nämä on niin kuin ne, niin kuin, missä kunnalla on niin kuin paljon dataa ja tavallaan mikä avaamisesta voidaan saada hyötyä. Se, että mikä nyt jo on todellisuutta, niin Espoo Tekninen toimii, siellä kilpailutetaan tällaisia niin kuin urakoita, kaivuurakoita, niin siellä jo edellytetään näiltä, että niissä kaivureissa on paikkatietojärjestelmät. Eli tavallaan siinä, kun kaivurioperaattori istuu siellä kopissa, niin hänellä on siinä se skriini, mistä se näkyy, että missä kohtaa se kauha menee, ja siellä näkyy, että missä kohtaa putket on maassa. Ja ne putken niin siitä databasea, niin sitä pidetään tuolta HSY-tulemista. Tietenkään ne kaikki niin kuin vanhat putkitiedot ei ole niin kuin tarkkoja, mutta se otetaan huomioon siinä, että tavallaan, että jos tiedetään, että miltä vuodelta se tieto on, niin sitten ikään kuin osataan ottaa semmoiset tarvittavat turvamarginaalit siihen, ettei kohdusta liian kova eka, ja sitten sitä mukaan, kun sitä tehdään sitä työtä, niin sitten voidaan tarkentaa samalla niitä tietoja siitä, että ne löytyy ne putket, missä kohtaa ne on, niin sitten tarkennetaan niitä. Katusuunnitelmat tulee nykyään niin kuin 3D-malleina esitellään lautakunnalle, eli tavallaan siinä niin kuin hyödynnetään sitä, ja se tukee sitä prosessia, mikä on niin kuin irrallinen osa sitä prosessia, vaan se rakennussuunnitelmat tehdään suoraan 3D-malleiksi, ja sitten sen jälkeen niin kun ne on suoraan 3D-malleja, niin niistä voidaan tarkistaa, että ne täyttää kaikki niin kun vaatimukset ja tekniset osat ja muut. Ja ikään kuin sitten säästetään siinä mielessä, että myöhemmin sitten ei tarvitse möhlätä niin paljon, vaan että voidaan suoraan hyödyntää. Ja sitten niin kun, okei, tämä oli niin kun sellainen juttu, joka on jo pitkällä ja osittain niin kun käytössä jo. Mutta sitten semmoinen juttu, mitä ei ole vielä, niin rakennusvalvontaan. Rakennussuunnitelmat, niin kun moni niistä tehdään, ja varsinkin isompien rakennuttajien toimesta, niin valmiina 3D-malleina. Ja tavallaan niin kun, se, että kun ne tarkistetaan siellä kunnan rakennusvalvonnan toimesta, että täyttääkö kaikki rakennusmääräykset ja ohjeistukset, niin tavallaan koko sen prosessin voisi automatisoida. On olemassa yksi suomalainen yritys, joka on vienyt yli 70 maahan tällaista rakennusvalvontasoftaa esimerkiksi. Ja tavallaan sen niin kun, suoraan niin 3D-malleja voisi tarkistaa automaattisesti, että tavallaan nythän siellä niin kun pyöritellään PDF ja paperia ja siinä menee paljon ihmistyötunteja. Siinä sitten tavallaan tulevaisuuden ongelmia tuo se, että, tai nykyisyyden ongelmia se, että arkistovirasto ei esimerkiksi suostu, ei tue arkistovirastolla tarkat määräykset sitä, että missä muodossa he ottaa sitä dataa sinne arkistoon, ja tavallaan näin niin rakennusvalvonta liittyvät dokumentit, niin nyt pitää olla PDF-muodossa, että tavallaan että se ei ole kauhean optimaalista. Että sitä pitää niin vauhdittaa, että siinä arkistovirastoon tuotaisiin niin niitä ikään kuin protokolla- tai tiedostomuotoja, niin mahdollista sen. Ja sitten lisäksi se, että siellä vaaditaan tällaista erityislupaa niin sähköiseen arkistointiin, tavallaan että niin kuin, että laitetaan mikrofilmille tai muuta, niin se onnistuu sitten helposti. Tällainen sähköinen arkistointi niin on tämmöinen erikoinen juttu, ja se ikään kuin pitäisi saada myöskin sitten niin kuin vaalitettua, niin me saadaan laitettua vaikka niin kuin palkattua vaikka sitten tilalle vaikka lääkäreitä tai opettajia tai jotain muuta, että saadaan hommaa vähän niin kuin tehokkaammaksi. Olisiko Villis luvitus sanat? Joo, eli tosiaan tässä näyttää siltä, että kello tulee 8, eli on aika lopetella tämä keskustelu. Tässä oli etukäteen vähän kerättiin, niin hieman
tavasta havaittavissa samanmielisyyttä, ja tosiaan ottaa ehkä vähän vielä radikaalimmin henkilöitä mukaan. Mutta hyvä asiakkaat, kirjasto suljetaan 5 minuutin kuluttua. Tervetuloa uudelleen. Bästa kunder, vi stänger biblioteket om 5 minuter. Välkommen åter. Ladies and gentlemen, the library will be closed in 5 minutes. Welcome again. Eli joka tapauksessa tässä pientalosta ideologista lämmittelyä, mutta ei kuitenkaan mitään ihan hirveästi, mikä on tosta hyvä asia, koska on ihan positiivista. Jatkossa niin Helsingissä esimerkiksi kokoomus ja vihreät voisivat toimia lämmimmässä yhteistyössä näiden asioiden eteenpäin viemiseksi. Eli tosiaan nämä jakaa ehkä enemmän puolueita sisäisesti kuin nimenomaan niin kuin perinteistä rajalinjojen mukaan. Ja ihan lopuksi pitää heittää yksi tällainen oma lempi-idea, että miksi ihmeessä niin esimerkiksi kouluruokailussa ei käytä tietotekniikkaa hyväksi. Että nykyään voitaisiin tehdä tällainen dynaaminen järjestelmä, jossa oppilaat saisi kännykkäänsä 2-3 vaihtoehtoa, jotka ne tilaisivat niin kuin päivän aikaisemmin, jonka jälkeen ravintolat voisivat kilpailla siitä ainakin sen vuorokauden aikana, että kuka niin kuin tekee parhaat tarjoukset, jonka jälkeen kilpailu voittanut yritys saisi toimittaa tällaisia pienempiä palasia, että esimerkiksi joku ravintola, joka tietää, että seuraavana päivänä ei ole tulossa asiakkaita, niin ne tekisi jonkun osan näistä ja luotaisi tällaiset dynaamiset markkinat. Niin miksi tällaisia heittoja ei tule mistään? Mä en ole ehdolla, niin mulla ei ole kahvitehdin julkisesti, mutta se ei niin kuin... Saattaa olla varasta riviä, eikö vaan? Kun saadaan sitten esikkalaamaan estää niin kuin kaikki, samaa mössöä kaikille konseptiin. Sekä ei ole onnistu. Yes. Yes, se on okei. Ville Lehtola, Espoon kokoomus. Kiitos. Tosiaan paikalla.